En tiedä, muistatteko te sen ajan, kun Misteri Allu vielä pelasi Tekkittiin silloin aikoinaan, onko sitä nyt melkeinpä 10 vuotta. Niin, no, se oli kyllä ihan hito hyvä sarja ja mä itse tykkäsin sitä tosi paljon, niin mä ajattelin, että minä nyt sitten taas itse aloin myös pelaa Tekkittiä, kun tuossa tuli YouTubeen vähän muutama suositus Misteri Allun videoita, niin katsotaan nyt mitä tapahtuu. Eli siis spavnasin tässä äsken ja nyt tähän on tullut pari sellaista pari tuollaisen talon hökkelikkökylää ja saadaan niitä löydettyä. Oishan se kiva saada rakennettu sellainen ihan kunnon koneistot ja näin poispäin. Katsotaan, me ei ehkä ihan saada 8 leipää, mutta se ei haittaa yhtään. Täällä päin. Me voidaan hakata kiveä. Kyllä hakata, koska niistä saa hyvää ruokaa. Mutta joo, en mä tiedä tuleeko tästä mitään Let's Playtä. Misteri Allun tapaamia vaan kuvaan, laita YouTubeen. Eikö se ole ihan perus? Ehkä itse silleen jaksais ihan liikaa kuitenkaan. Täällä on rautaa. Mitäkään me voitaisiin... Se ravinne oli täällä. Täällä oli muistaakseni jossain hiiltä. No niin, no tuollahan on tossa rautaa. Vau, mahtavaa. Eihän siinä mikään muu auta, kun tehdään sellaiset pienet portaat. Joo, ei ole vielä yökään tuossa. Mutta katsellaan, mitä tapahtuu. Tää on hardilla tää servo, mutta jos joku nyt alkaa inttämään, että tää olisi jotenkin niinku... Silti mä pelaan jotenkin liian easysti näin, niin please, voittakaa kanavaa. Mä pelaan miten minä haluan, tää on minun työtkone, eikä kenenkään muu. Mä mietin, että mä voisin kyllä ehkä kuluttaa tän. No itse asiassa kun näillä on EMC-arvo, niin ehkä parempi olisi, että minä vaan tein tästä suoraan uuden hakun. Kivihakun. Tärkeintä, että me saataisiin nyt mahdollisimman nopeasti rautaa. Se olisi nyt sellainen ensimmäinen juttu. Että katsellaan, että miten se sitten niin Eli nyt meillä on 2-3 kiveä, niin laitetaan crafting table tohon ja tehdään meille uusi hakku. Koblehakku. Ja nyt kun meillä on koblehakku, niin me voidaan ottaa rautaa. Tätä ei varmaan kukaan tiennyt aikaisemmin, mutta no kertausopintojen muutenkin, niin varmaan ehkä joku tietää se sitten taas uudesta. Joo. Rautaa me tarvitaan. Tässä on rautaa, huomasin. Jos me nyt ehditään tehdä nämä nopeasti, nämä niin sanotusti perusjutut, niin me päästään sitten helposti aloittamaan esimerkiksi Alchemical Tablein ja Transmutation Tablein TKA, joka olisi ihan sellainen ihan kiva, koska no niin. Että sit vois sitten päästä tähän Tekkittiin maailmaan vähän syvemmin. En oo kuule vähän aikaa kuvannut YouTubeenkaan yhtään mitään, niin katsotaan mitä tästä nyt tulee. Mä en nyt oikein tiedä, että onko tässä niinku mitään järkeä vai ei, mutta no... Niin, tossa on rautaa myös. Täällä on joku kyläläinen vankina. Moi. Okei. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa, mutta tuskin mitään ihmeellisentä. Tää on rubiinia. Rubiini on muuten sellainen aika hyvä materiaali, että sitä kannattaa ottaa, koska mun mielestä rubiini on vähän niinku astetta rautaa parempi. Ainakin tällaisen kuvan minä oon itse saanut. Mä en tiedä, onko se ihan totta, mutta näyttää ainakin kivoilta, koska jos esimerkiksi olen pelannut vaan Vanilla Minecraftia, eli siis sitä normiminää, niin ei siinä sitten oikein ole muita välineitä kuin just kivi, rautat, kulta, timantti, netherite. Ei se niinku... se on ehkä yksi syy, miksi minä tykkään Tekkitistä, kun tämä on niin laaja modpack, että tässä on niin monia mineraaleja ja tässä pystyy tehdä niin monia asioita. Ai perse sentään. En nyt ihan ajatellut, että tulee ihan noin paljon, mutta no, tuli nyt sitten. Nyt täältä löytyy näitä mineraaleja kyllä kivasti. Se olisi kiva, jos me saataisiin vaikka Iron Armorit ja sitten sen lisäksi myös sitten toi vähän niin kuin rautakamaa. Nyt näyttää siltä, että ilta on tulossa. Kohta varmaan ehkä. Mutta ei anneta sen häiritä vielä. Nämä äänet jo itsessään jo tekevät sellaisen fiiliksen, että nyt ehkä ei kannata mennä ihan hirveän pitkälle.
koska mulle on näitä kamppeita hyvin vähän, niin ei ehkä viitti kuitenkaan ihan. Oi vittu, pitäisi varmaan lähteä kylään tallustamaan takaisinpäin. Jossain nämä. Onks mulla? No mä voin näitä dörttejä vaikka käyttää siihen, kun pääsen ylös. Mä en tiedätte, niin skeletonit, vaikka ne on nyt tässä. Oi vitsi, täällä on jo yö. Toivottavasti tietysti tuolla villageissa olisi joku sänky. Tämä village itse asiassa on spawning-paikkana aika kiva, koska nyt sitten me pystytään niin kuin täällä ole sänky. Älä nyt vaan sano, että täällä ei ole sänkyä. Mikä ihmeen kyllä tämä nyt niin kuin on, kun täällä ei ole mitään sänkyäkään ole. Siis ihan oikeesti, eikö täällä ole sänky? Siis ei varmaan sitten oo. Yleensä niissä on ollut kyllä joku sänky. Oho, mä pistin tuon vahingossa tuo. Oi perse tai joku skämmeri. Oi hittolainen, nyt kyllä sattuu aika kovaa. Ja vaikka tällainen stoneemia. Saadaan ehkä... No hoi peppu. Mentiin tärkeää. Menkää pois sieltä. Nyt mä en kyllä halua näille kuolla. No niin. Kuolkaas nyt. Hei, me pääsitte ja hengi. Haluatteko nyt iloisia? Ehkä pitäisi asettua johonkin taloon. Mä veikkaan, että se on ehkä nyt tässä kohtaa ehkä sit sellainen järkevin. No en mä tähän, kun täällä on nyt tällainen torikokous, mutta olisiko tää talo sitten vähän parempi? On. Mä itse asiassa taisin jättää tämän crafting tablen muutenkin. No niin, eli otetaan uuni. Laitetaan rautaa. Me ei nyt ihan kaikkea saada, mutta no... outoja tarjouksia tällä kaverilla on, mutta no... En mä... Siis minun mielestä on niinku hauskaa tää, että niinku... Että niinku... vanhat tekstuurit niinku... On tässä niinku Tekkit 2, koska siis... Mie en oo esim. Tätä raudan vanhaa tekstuuria niin varmaan 1 000 000 vuoteen. Niin, olin siis sanomassa, että en oo siis vanhaa tekstuuria nähnyt varmaan pitkään aikaa, niin... niin siinä niin Mutta joo, katsotaan nyt, että mitä sitten tästä Let's Playstä tulee. Mä en ole ihan varma, että onko tämä sellainen Let's Playn arvoinen tai näin, mutta... Itse asiassa voisin laittaa waypointin tänne laittaa, että vaikka himaa. Nyt jotkut tulee varmaan valittaa, että se on aika nyyppämäistä, että hei, kun tällainen waypointti. Mutta tää on tänne Modpackin sisäinen juttu, niin en yhtään niinku koe huonoa omatuntoa siitä, että täällä on joku tällainen. Voi vitsi, nyt näitä tikkuja taas. Täällä on tuo skeletoni. No voihan kakka, eihän tässä nyt näin pitänyt mennä. Voi pippeli sentään. No. Tämähän alkoi ihan tosi hyvin. Tää Tekkit juttu. Se oli skeleton. No ei tarvii ampua. Ei vitsi, kun tässä ei ole tätä uintia. Mitä on? Tekee niin hiton paljon damakea nämä. Jos se despawnaa, niin no ainakin meillä on nää. Minä lupaan, että tää kaveri kuolee nyt. Nyt jos toi osuu muuhun. Lololaa. En siis vieläkään sano Iron Picki. Se on nyt johonkin jäänyt. No, mä voin tehdä uuden. Se nyt on siitäkin. Mä voisin tehdä itse asiassa nyt... En nyt oikein osannut ajatella, että tästä ekasta jos tulee näin karmiva. Mut no... Ei voi mitään. Itse kun siis minä oletin, että täällä on sänkyjä niin kuin olemassa täällä niin kuin siis kylissä. Mutta en mä nyt sitten... Joka on aika peestä. Mutta no... Yritetään nyt hiilata itsemme nyt ensimmäiseksi, että päästäis vaikka täältä pois. Katsotaan, onks pääseekö meillä on hiiltä ja meillä on ruokaa. Siis onko se vaan kirjaimellisesti vaan kadonnut? Despawnannut tää pikki. Olis yö on. Okei, yö on menossa kohta pois. Voi vitsi, ei ois pitänyt tehdä. Tää on se just se syy, miksi ehkä mieluummin armorit ois kyllä ihan hyvä olla. Voi vitsi, mikä tekstuuri. Oottanut, että siinä on toi vanha. Mut joo, katellaas joo, aamurus. No ei ihan aamurusko, mut siis auringon nousuhan se sieltä koittaa tuolta ylhäältä. Voi mitä vittua mä painoin. Mä painoin X. Xstä se näköjään tulee tollaiseksi isommaksi. Pitäisikö meidän etsiä nyt sänkyy? Sitten siinä me voidaan tehdä joku koirakaveri. No se oli sitten nopeampaa. Niin, kiva. Hei, padi, tuppas tänne. Mä nimeen varmaan joskus ton mun koira jo joksikin, mutta en nyt ihan vielä. Otellaan vielä.
täällä on lähimaallakaan mitään lampaita, niin on kyllä nyt ihme. Joo, ei siinä niinku... Kyllä tää on jotenkin niin ihanaa pelata tällä vanhan ajan Minecraftia, kun se on, Minecraft on menemässä nykyisin mennä siihen suuntaan, että ei koskaan edes ymmärrä, mitä uusissa päivityksissä on, tai että miten niin ne jotkut uudet jutut toimii. Niin mun mielestä on kiva, että voi pelata tällä vähän vanhempaan versioon. Lammistupa siitä. Siellä voi tulla kans. Täällä on lehmiä. Hetki voitais kyllä tappaa, koska sitten me voitais saada lihaa. Alussa se vähän on ehkä... Mennään takas himaan ja tehdään itsellemme sänky. Katsellaan sitten, että onko sitten niin mitään niinku siis muuta, mitä voitaisiin vielä tehdä tässä videossa. Että me ollaan siis päästy ihan hyvin alkuun. Alkuun. Oikeastaan me ei olla tekkittiä periaatteessa aloitettu ollenkaan. Me ollaan vaan enemmäkseen vaan niinku yritetty selviytyä melkeinpä tästä normiminen survivalista. Täällä alkoi satamaan. Et nyt tehdään ekana se sänky. Ja sitten me voitais ehkä kai se tässäkin menee vielä näin. Whitebird. Pystyykö mennä nukkumaan? No niin tää on tää Evil Greg, joka nyt halus kämmätä vihikut stackitimantia yhteen dirttiin. Onpas kiva hei. Ei oo hirveä kilttiä Greg. Me voitais nyt mainita ehkä täällä oli niitä rubiineja. Mun mielestä rubiinit eivät hakannut tällä. Joo ei. Tortsita voitais laittaa tuohon. Jaa, ja hiiltä ja... No niin, rautaa löytyi lisää heti. Kombo, mitä en ehkä toivo. Siis Minecraftissa on ihan hauskaa se, että niin, kun... Siis jos sä otat vähänkään damagea, niin sit sä vaan niinku syöt. Siis niinku syöt. Niinku, jos mua hakataan ja niin sen jälkeen söisin, niin parantuisiko mun haavat? No ei nyt ihan kuitenkaan. Ei ihan. Mutta siis sitten kun saadaan Transfiguration Table, niin sitten niin me ei silleen sinänsä tarvita hirveästi hiiltä, kun me voidaan vaan transmuroida niistä uudestaan. Joo, no sehän meni rikki sitten aika nopeasti. Mennään ottaa tässäkin oli vielä rautaa. Se olisi hyvä, jos me saataisiin esimerkiksi nyt armoreihin tarpeeksi rautaa. Ja sitten vähän niin kuin sille... Toi on hopeaa. Hui, pysy poissa. Pysy poissa. No niin. Kuparia. Me ei kuparilla oikeasti ainakaan vielä ei tehdä mitään. Mutta myöhemmin saattaa olla, että tarvitaan. Niin ei kosketa niihin vielä. Me nyt halutaan rautaa mahdollisimman paljon. Sillä on hyvä. Me saadaan nyt nää alkukamat edes jotenkin. Saadaan hiiltä otettu tosta. Ja näin. Pitäis vähän niinku Tekkitissä olisi ihan hyvä, että katsoisi vähän eteenpäin, kuin se, että niinku eläisi hetkessä. Niin mä en nyt oikein tiedä, mitä minun pitäisi ajatella, että tehdä. Olisiko se järkevämpää sitten, että mä otan nämä kaikki vai ei? Uranilla me ei periaatteessa tehdä mitään. Okei, mun loppu torchit. Laitan tuohon. Oho, sehän on creeperi. Niin, me päästään täältä pois. Otetaan itse asiassa nämä raudat ja mennään kotiin. Niin sulattelemaan nämä, niin me voidaan sitten tehdä nämä iron armorit ja näin. Pääsenkö parkourilla? Joo, kun ei kannata ehkä ihan hirveästi dirttiä hakkaa, mutta hakkasin nyt, koska ei ole mitään muutakaan sellaista kunnon työvälinettä. No niin, täällä ollaan taas. Tehdään silleen, että mennään himaa. Laitetaan vaikka noi tohon ja otetaan noi tuohon. Mut joo, katsotaan mitä me nyt seuraavassa jaksossa tehdään. Mie pyrin siihen, että että saataisiin näistä jotenkin sellaisia kunnon juttuja. En tiedä tuleeko tästä kunnon Let's Play-sarjaa, mutta katsotaan miten tää eka video nyt. Saanko mä tästä mitenkään sellaisen julkaistavan version vai en, että se vähän riippuu siitä. Nyt minä sulattelen näitä ja sitten ensi kerralla varmaan
että saataisiin armorit ja sitten ehkä voitaisiin syventyä Tekkidin maailmaan vähän syvemmin. Eli seuraavassa videossa sitten.